Moikka vaan kaikille, täällä on Arttu ja Nella ja me ollaan täällä Tampereen kaupungilla. Joo, kyllä. Eli me ollaan menossa tässä kyselemään ihmisiltä, että mitä mieltä ne on kirkossa käymisestä. Käydään katsoa, millaisia vastauksia saadaan. Tässä tulee päivän polttava kysymys. Minkälaiset ihmiset sun mielestä käy kirkossa? No sellaiset, jotka on tosi niinku perinteitä kunnioittavia, että koska kuitenkin tosi iso osa suomalaisista kuuluu kirkkoon, että sit siellä varmaan käydään niinku sen takia, koska siellä on aikaisemminkin käyty, että sit se ei välttämättä ajattele niin paljon. Että ja kyllähän siinä on silleen se, että sä pysyt siinä tai oot semmosessa niinku ryhmässä mukana, niin siitä tulee sit hyvä fiilis. Minkälaiset ihmiset? No ihan normaalit ihmiset varmaan. On. Kaikki kukahan uskoo Jumalahan menee sieltä. Ja on hieno paikka, puhutat sisällä, juuttelee Jumala. Ihan on vapaa paikka. Kyllä. Pitää kaikki mennä. Sitten mulla on tämmönen jatkokysymys tähän, että mikä saisi sinut menemään kirkkoon? No varmaan joku sukulaisten kirkollinen juhla, mihin on kutsuttu. Voisi kuvitella näin. Varmaan just se, että olisi niinku sellainen erillinen ryhmä niinku omasta perheestä ja omista kavereista, mikä on sellainen, mihin pystyy kuulumaan. Niin sellainen niinku juttu ehkä veisi mut kirkkoon, että just niinku on jotain kirkkojen bändejä tai jotain tällaisia, niinku, että on jotain toimintaa, mikä on kirkon kautta. Niin joku semmoinen juttu voisi kyllä olla, minkä takia mä kävisin. Yes. Todella hieno vastaus, pistä toho. Ja oikein hyvä päivä jatkaa sulle. Kiitos. Yes, kiitos. Jees, saatiin kuulla taas todella paljon monipuolisia ja mielenkiintoisia vastauksia. Kyllä se huomaa, että ihmiset oikeasti, kyllä ne miettii näitä asioita niin kuin täälläkin. Ja missä mennään seuraavaksi? Joo, seuraavaksi me mennään Hannan kanssa Näsipuistoon ja siellä on myös todella mielenkiintoisia vierailijoita. Mennään sinne. Kiitos sinne. Mitä mieltä uskossa on? Entä mitä mieltä seurakunta on keskeneräisyydestä? Tänään me keskustellaan siitä, onko kristillinen usko ja seurakunta vain tietynlaisia varten, esimerkiksi onnistuneita varten. Me ollaan täällä tänään Tampereen Näsipuiston laululavalla ja meillä on keskustelemassa tänään Hanna-Kaisa, pastori ja tuleva kissan omistaja, Siperian kissan omistaja. Ja sitten meillä on Sirpa, sielunhoitoterapeutti ja entinen koiranomistaja ja Jake, pastori ja samalla teemalla jatketaan entinen lintupongari. Tervetuloa teille. Kiva kun olette täällä. Kiitos. Kiitos. Vapaiden suuntien ja karismaattisen kristillisyyden piirissä moraali on muuhun yhteiskunnaan verrattuna erilaista ja aika vaativaakin. Ja tämä perustuu Raamattuun. Silti ihmisten elämässä, myös seurakunnassa, on aika monenlaista ja kaikenlaisia ihmisiä. Mitä te ajattelette tällaisesta jännitteestä? Niin, mä ajattelisin ainakin, että on laajasti ottaen kahdenlaisia seurakuntia nykyään. On tällaisia, jotka pitää tiukasti kiinni perinteisistä kristillisistä arvoista ja sitten on tällaisia, jossa ikään kuin moraalikysymyksissä mukaudutaan yhteiskunnan muutoksen mukana. Mutta haluaisin väittää, että on olemassa kolmaskin tie ja ehkä jotain sellaista haluaisin itse olla edustamassa, että tunnustetaan se, että Jeesuksen esimerkin mukaan niin kristillinen seurakunta, se on kaikille. Mutta, ja ovet on Sepposen selällään auki. Mutta toisaalta samalla Jeesus niin kuin haastaa meitä henkilökohtaisesti sitten usein eri tavoilla niin kuin haastaa meitä hänen seuraamisessaan. Ja se voi olla joskus aika radikaaliakin, mihin hän haastaa, mutta se ei ole ikinä keppi tai joku yhteisön paine, joka tekee muutosta, vaan se Jeesuksen työ meidän sydämessä. Ja mä haluaisin, että tämmöinen voisi olla mahdollista, tämän jännitteen ikään kuin kattaminen Jumalan armon ja Jeesuksen esimerkin kautta. Kyllähän tuo jännite tavallaan se on aina olemassa ja varmaan tulee aina olemaan, mutta sitten toisaalta niin kuin Raamatun periaatteet on niin kuin ajattomia, kulttuurista riippumattomia, mutta sitten taas toisaalta, jos ajatellaan niin kuin käytännön elämää, ihmisten elämää, niin kaikenlaiset eettiset kysymykset, ei ne aina ole sitten niin mustavalkoisia kuitenkaan, että niitä on lupa miettiä ja seurakunnassakin voi saada tukea sille pohdinnalle, että mikä on oikein ja väärin jossakin elämäntilanteessa. Että tavallaan seurakunta voi olla siinä mukana tukemassa sitä eettistä pohdintaa. Hei, ihan jos niin subjektiivinen kokemus tähän näin, että
kun itse tuli uskoon joskus niinku nuorena, niin sitten kuitenkin aikuisiässä, niin sitten totta kai niinku oli ihan valtava tää jännite, että niinku mä en ole mitään, mitä noi seurakuntalaiset on tai mitä ne edustaa. Niinku, että mun elämä on aivan sitä niinku mustaa ja täällä on valkoista, ainakin niinku se ideaali ajatus. Mutta sitten niinku se ei ollut ollenkaan se, niinku, mikä oli keskiössä, että voi ei, että onpas tässä jännite, onpas mun elämä niinku erilaista. Että se oli erilaista, mutta sitten mut hyväksyttiin etsijänä ja sellaisena niinku outona vähän, jolla oli hirveästi kaikki kysymyksiä. Ja mä sain niiden kaikkien kanssa tulla, että on onneksi ilmeisesti Jake tämmöinen 3. seurakunta olemassa, joka pystyy niinku hyväksyyn sen, että mä en riitä niinku muka. Siis se, mitä minä itse ajattelin, että mä en riitä niinku vastaan kaikkien siihen standardiin, niin kuitenkin mä sain kysellä ja etsiä ja ihan niinku vapaasti esittää kaikkia kysymyksiä ja sitten kasvaa siihen. En niinku jotenkin valmiiksi kasvaa, vaan sitten sellaisena keskeneräisenä tulla mukaan. Että mulla on hyvä kokemus tästä. Okei. Mä opin tässä hiljattain, että seurakunnassa on muotoiltu semmoinen matkalla olemisen etiikka, puhutaan ME-nimisestä ohjeesta. Se on erityisesti johtajuudessa palveleville, mutta mikä se niinku oikein on käytännössä? No, mä voisin ehkä kiteyttää sen, siinä ei ehkä niinkään kyse etiikasta, vaan tällaisesta ohjeistosta, vaikka nimessä on sana etiikka, vaan tämmöistä niinku ohjeistosta, missä me haluttiin kiteyttää yhteen paperiin, minkälaista kulttuuria me halutaan seurakunnassa rakentaa. Ja siinä nimenomaan avataan sitä, että me haluttaisiin, että seurakunta olisi jotain sellaista, mikä me Jeesus nasaretilaisen elämässä nähtiin, että hänen luokse sai tulla kaikenlaiset ja hän oli niin kuin tosi kutsuva ja itse asiassa veti just puoleensa usein niitä, joita muun yhteiskunnan silmissä ei niin paljon arvostettu. Niin tämä matkalla olemisen etiikka on ikään kuin tämmöisen seurakuntakulttuurin tämmöiseen sanalliseen muotoon muotoilemista ohjeeksi meidän pienryhmäjohtajille, meidän muille johtajuudessa palveleville. Jostain tällaisesta on kyse siis. Okei. Mitä se voisi sitten käytännössä tarkoittaa semmoiselle ihmiselle, joka ehkä arkailee tulla seurakuntaan? Niin, tässä jo tulikin sitä ajatusta, että ei tarvitse pelätä, että jos vaikka elämässä on ongelmia ja olo on jotenkin epäonnistunut, niin seurakunta voi olla sellainen yhteisö, missä voi tulla niinku ihan sellaisena kuin on. Ei tarvitse lähteä niinku itseään korjailemaan, jotta voisi avata seurakunnan oven. Et seurakunnasta voi saada sitten kyllä tukea monenlaisiin tilanteisiin. Ja, niin. No miten toiset perustuu Raamattuun? Perustuuko se? Niin, no tosiaan kuten mainittiin Jeesus, niin mun mielestä me ei aina tajuta katsoa niinkin lähelle kuin Jeesuksen toimintaan, että sen pitäisi olla meidän esimerkki. Ja se nimenomaan perustuu siihen, mutta kyllä mun mielestä on hyvä niinku olla realistisia. Kun me luetaan korinttilaiskirjettä vaikkapa tai jotain muuta Paavalin kirjeitä, niin kaikki samat ilmiöt, mitä nykyään ilmenee, pikkasen vähän erilaisissa kulttuurisissa niinku asussa, mutta kuitenkin ihan samat ilmiöt oli silloin. Ja seurakunta ikään kuin eli siinä sen kaiken keskellä. Et kyllä niin kristinusko näyttää Uuden testamentin mukaan olevan ihan tavalliselle ihmiselle, joka kamppailee ihan samojen asioiden kanssa eri aikoina elämässään. Ja se, mitä Hanna-Kaisa tuossa aluksi sanoi, että kun hän tuli seurakuntaan, niin koki tämmöistä kontrastia, niin varmaan se sitten lopulta on niin, että se kontrasti ei sitten varmaan lopullisesti ole niin kauhean suuri kumminkaan, että me ollaan kaikki samanlaisia ihmisiä, mutta taustoista johtuen osa osaa paremmin esittää tai peitellä tai sitten joku asiat ilmenee vasta tietyssä elämän vaiheessa, mutta näkisin, että tämä on hyvin raamatullista tämmöinen armollisen seurakunnan kulttuurin rakentaminen, se oli jo Uudessa testamentissa. Sitten mä mietin sitä, että kyllähän Raamatussa kuvataan niin kuin paljon sellaista ihmisten niin kuin keskeneräisyyttä ja tavallaan niin kuin huonoja moraalisia valintoja. Et se on niin kuin Raamatun henkilöissä, sieltä löytyy paljon sellaisia niin kuin kasvukertomuksia, että ihmiset on mokaillut ja tehnyt monenlaista ja vaikka olisi elänyt Jumalan yhteydessä, niin silti voi sattua kaikenlaista. Että se ei ole niin kuin mitenkään Raamatulle vierasta tämmöinen ajatus, että ihminen tekee virheitä. Ja sitten mun mielestä se kovin juttu tässä on se koko Raamatun
mun mielestä niin kuin ydin, mikä tämän ajan ihmisten pitäisi mun mielestä kuulla, on se, jonka voisi vaikka kiteyttää Anna Puun tai Ekotripin laulun nimeen Mestaripiirros. Et niin kuin ihmisten täytyisi tietää tänä aikana, että sä oot Jumalan luomus ja niin kuin aarre ja arvokas ja mestaripiirros. Ja niin kuin yksi entisaikojen kirkkoisä Athanasius kuvasi ihmistä, että ihminen on ikään kuin tämmöinen taideteos, joka on tuhriintunut ja Jumala haluaa lähteä restauroimaan sitä. Niin mun mielestä se on ihan Raamatun niin kuin ydintä on se, että seurakunta on ihmisille ja niissä Jumala ensiksi antaa heidän ymmärtää, että he ovat rakastettuja, sä oot rakastettu, sä oot mestaripiirros semmoisena kuin sä oot ja sä et ehkä ymmärräkään sitä, mutta sä oot. Mutta sitten myöskin lähtee puhdistaa ja parantaa ja diipadapadaa. Mun mielestä on hyvin raamatullista. Vau. Mites sitten, jos me ollaan paljon puhuttu jo tässä käytännöstä, mutta miten sitä matkalla olemista voisi sit käytännössä kuitenkin soveltaa erilaisiin kysymyksiin, esimerkiksi addiktiot, avioerot, homoseksuaalisuus, tämmöisiä asioita? Onko jotain, niin kun, mitä nyt ei ole ehkä mainittu vielä? No, Uudessa testamentissa, kun Jeesus sanoo siinä, että minä olen, Johanneksen evankeliumissa, minä olen tie, totuus ja elämä, niin jotenkin tämä, niin kuin, se on hienoa, että minä olen tie itsessään ja sisältää sen ajatuksen siitä matkasta, että me ollaan matkalla. Ja me ollaan, niin kuin vaikka, kun me ollaan Jeesuksen omia, me ollaan Jeesuksen opetuslapsia, me rakastetaan Jumalaa, me ollaan sillä matkalla. Ja se ei tarkoita, että me ollaan jotenkin täydellisiä, meidän elämä on kokonaan ehyttä, se ei ole kenelläkään kokonaan ehyttä ikinä, niin kauan kuin me ollaan tässä, niin kuin, tässä maan päällä eletään. Että kerran taivaassa tilanteet on toisin, mutta meillä on elämässä ihan hirveästi kipua, meillä voi olla riippuvuuksia, sairautta, niin kuin mielen alueen tai sitten niin kuin fyysistä sairautta ja kaikenlaista kykenemättömyyttä vaikka sosiaalisiin suhteisiin tai niin kuin whatever, just name it. Niin me ollaan kaikki siinä samassa. Ja silti me ollaan Jeesuksen omia, jotka halutaan olla ja halutaan olla uskossa. Ja niin kuin pitäisi ymmärtää se, että ne ei ole sellaisia asioita, mistä meidän pitää niin kuin äkkiä hankkiutua eroon, että me ei voida puhua niistä, me voida sanoa niitä ääneen, vaan sen sijaan opetellakin elään ihmisten kanssa, jotka ehkä kärsii näistä ja on sillä matkalla. Ja oppi niin kuin kulkeen sitä tietä, koko sitä matkaa heidän kanssa ja itsemme kanssa. Ei meistä kukaan ole niin kuin kaukana niistä asioista. Että kun me eletään tällaisessa niin kuin jotenkin oudossa yhteiskunnassa, että kuolemaa ei nähdä, sairauksia ei haluta nähdä, ei haluta niin kuin poistaa kaikki sellainen epätäydellinen. Ja tietysti tätä nyt vielä nostaa se, että some on täydellistä ja niin kuin sä voit ihan mitä illuusio tahansa pitää yllä. Niin sitten se ei ole todellista elämää. Niin Jeesus ei ole koskaan kutsunut meitä sellaiseen, vaan siihen aitoon, kaikin tavoin epätäydelliseen. Niin, joku saattaisi sit toisaalta saa heittää tähän vastapallona sitä, että saako sit syntiä sanoa enää ollenkaan synniksi. Mitä mieltä te olette tästä? Niin, ensinnäkin niin Jeesusta ei esitellä sillä tavalla Raamatussa, että hän kulki ympäriinsä ja niin kuin heristi sormeensa, tuomitsi kaiken synnin, mitä hän näki. Hän näki tosi paljon kaikkea. Mutta sen sijaan kyllä niin kuin se, missä Jeesus näytti synnin synniksi tosi voimakkaasti ja puuttui siihen, oli silloin, kun ihmiset, jotka ajatteli olevansa parempia kuin muut, alkoi laittaankin muita alas ja korottaa omaa hengellisyyttä ja omaa paremmuuttaan ja niin kuin sen varjolla, että he alisti muita ja sanoi, että sä et riitä ja sä et ole tarpeeksi, niin pönkitti sitä omaa egoansa. Sitä Jeesus nuhteli tosi kovin sanoin, enemmän kuin mitään muuta. Se on aika hyvin tiivistetty. Haluatteko te jatkaa vielä tästä vai? Mä en ehkä tosta, mutta jos vähän palaa vielä tuohon edelliseen kysymykseen, niin ehkä voisin sanoa silleen, että elämä on kuitenkin lahja, että oli siinä elämässä sitten mitä tahansa ongelmaa tai epäonnistumista, niin elämä on lahja. Ja tohon on pakko sanoa sitten taas, että musta tuntuu, että ei ainoastaan niinku tää mainitsit synnin, niin ei ole tämän päivän ongelma tai ihmiskunnan historia, vaan myöskin tämmöinen niinku häpeä. Ja musta tuntuu, että niinku Jeesus käsitteli niinku kumpaakin, että mä oon ihan henkilökohtaisessa omassa elämässä saanut kokea sen, kuinka niinku häpeä rupeaa paraneen, kun saakin olla rikkinäinen ja keskeneräinen toisen luotetun edessä ja saa löytää omaa arvoonsa ja semmoiset niinku häpeätaakat voi lähteä riisuutumaan. Ja kyllä mä näkisin, että se tapahtuu ihmisyhteisöissä ja se
häpeä pitää meitä usein niin kuin menemästä yhteisöön, varsinkin jos siellä on ollut jotain kipeitä muistoja. Ja musta tuntuu, että kyllä niin kuin yhdellä sun toisella meistä on yhteisössä kipeitä muistoja, mutta että kyllä yksi kovimpia niin kuin Jeesuksen tekemiä juttuja on se, kun hän lähtee vapauttamaan meitä häpeästä ja hyväksynnällä. Ja se on niin konkreettinen muutos ja sen mä toivoisin jokaisen saada niin kuin kokea tätä. Joo, esimerkiksi jossain vertaisryhmässä seurakunnan sisällä kenties. Esimerkiksi näin, joo. Ja toi on hyvä toi, että se ei aina, jos sä tuut vaikka meidän seurakuntaan, iso seurakunta, missä mä oon pastorina, niin voihan se olla, että ei se nyt häpeä siitä lähde, että sä tuut käymään kerran siellä takarivissä. Mutta että jos uskaltautuukin antautua ihmissuhteille siellä ja toisaalta niin meillä on kaiken maailman sieluhoito, sun muut mahdollisuudet, mitkä voi pikkuhiljaa lähteä viemään eteenpäin. Kenelle, jos ajatellaan tätä matkalla olemisen etiikkaa, tätä ohjeistusta ja periaatetta ylipäätään, niin jos tämä pitäisi tiivistää nyt vielä tämä kaikki, mitä me ollaan keskusteltu, niin kenelle seurakunta on sitten tarkoitettu? Varmaan ihan kaikille tavallisille ihmisille. Seurakunnassa on siis tosi paljon ihan tavallisia ihmisiä ja sitten on meitä vähän oudompia siellä seassa. Mutta siis periaatteessa et voi tulla niinku kattoon ja ei tarvi sitoutua mihinkään, kun tulee sisään, eikö se niin me? Niin ja sitten niinku ylipäänsä se, että mikä on seurakunta. Et seurakuntahan on niinku ihminen, joka on ottanut Jeesuksen elämään, tullut uskoon, halunnut niinku seurata Jumalaa oikeasti. Uskoo, että Jeesus on se, mitä Raamattu sanoo, että hän on kuollut ristillä, noussut ylös ja elää ikuisesti. Ja silloin sä kuulut seurakuntaan siihen niin kuin globaalin universaalin seurakuntaan, mihin kuuluu kaikki uskovat kaikissa ajoissa. Se on se iso, mihin me kaikki kuulutaan. Mutta sitten niin kuin on vielä se paikallinen seurakunta, joka toivottavasti edustaa tätä, missä Jake alkuun sanoi, että tämmöinen kolmas, joka pystyy niin kuin tässä jännitteen keskellä elämään ihan normaalisti, ymmärtää, että ihminen on keskeneräinen. Niin kyllä siihen pitää mahtua ihan joka ikisen ihmisen. Et kyllä kaikki toivotetaan tervetulleeksi ja toivotaan, että niin kuin Tampereen helluntai-seurakunta esimerkiksi edustaa tätä tällaista, johon voi tulla kaikki. Niin, eli kiteyttäisin, että kristillinen seurakunta on ihmisille tarkoitettu. Mä haluaisin kyllä lisätä siihen, että se ei ole tarkoitettu niinku uskonnollisesti harrastuneille, siis semmoiselle, niinku, ketä erityisesti niinku uskonnollisuus kiinnostaa. Ei se ole vain niinku ihmisille, jotka kyselee elämän outoutta ja elämän tarkoitusta ja ihmisyyden ihmeellisyyksiä ja on välillä sormisuussa ja divadabda tavalliselle ihmiselle, niin kyllä kristinusko niinku koskee sitä. Ja minun omakohtainen kokemus on se, että seurakunta on avannut siis niin rikkaan kirjon erilaisia ystäviä mun elämään, jotka on laajentanut mun maailmankuvaa ihan sikana, koska siellä on niin erilaisia ihmisiä niin kuin seurakunnissa ja se on totta ihan seurakunnassa, mikä itse kuulun, niin erilaisia, että se on todella niin kuin elämää rikastuttavaa. Niin ei todellakaan ole kyse jostain niin kuin klikistä, jossa on samanmieliset, ei todellakaan, vaan tosi niin kuin värikkäästä spektristä kaikilta elämän osa-alueelta ja divadabadaa. Eli tiivistäen voisi sanoa, että ovet on apposen auki kaikille, ketkä vaan tulee sisään ja toivotaan, että mahdollisimman moni löytää sinne ja pääsee tutustumaan Jeesukseen paremmin. Mahtavaa. Hei, kiitos kun olitte täällä tänään keskustelemassa. Kiitos. Tosi hyviä pointteja. Kiitos. Lisää Mitä mieltä videoita löydät ohesta ja samalla voit laittaa tämän kanavan tilaukseen. Videon kuvauksesta löydät myös linkin seurakunnan nettisivuille, josta sä löydät lisää tietoa meidän seurakunnan toiminnasta. Kiitos!